Hola, amigo. Welcome back. This is Mabel right here. So we are going to be reacting to Kumeli, Prime Minister English subtitle. If you have not subscribed, hit that subscribe button down below and turn on the post notification. Also like the video at the end and let's hit it. Se on hyvä päätös. Hieno keksintä. Joo. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Ja saatana päivän valo kesti. No ei hemmetissä. Missä Jermu on? Se on tuolla lehdistötilaisuudessa. Mutta eikö sun pitänyt hoitaa se? No piti. Onko se siellä yksi? Oh. Jumalauta. Herra pääministeri, mikä on hallituksen virallinen kanta pakolaispolitiikkaan ensi vuonna? No kysymyshän on vaikea, mutta nyt on valoa tunnelin päässä näkyvissä kyllä, että aikamoinen porukka sitä sitten otetaan. Mistä maista Suomi ottaa pakolaisia? No Penasen siinä keksi ihan viime metreillä, että veti ässän hihasta ja sanoi, että otetaan neekereitä ja rättipäitä ja kaikkia mutiaisia. Niin annetaan vaan 2 päivän paperit niille, niin heitetään sitten ulos, niin hämätään niin kuin vihreitä sillä. Vihreät on ihan sekaisin, että budjetissa määrärahat kyllä kun totta kai käytetään, että Penasen ehdotti, että Ruotsista ostetaan sitten naisia, siirtolaisnaisia ja Liettuasta. That you should buy women from Sweden and women for sale and selling them. Can you imagine? Kun meille jää kuulemma vielä siitä sitten kuitenkin vielä jonkin verran rahaa itsellekin. No mutta tämähän on täysin rasistinen lausunto. Mitä? Valtioneuvoston Mitä täällä on puhuttu? Meillä on hallituksen iltakoulu ja me tarkennamme siellä Jermun antamaa lausuntoa. Älkää he ajako tätä ulos. Lisää Penanen. Hei! Did he just grab his neck? Is he really the prime minister? Why is he grabbing his neck? And he's talking like he's drunk, you know? Just talking off point. Yes, what did you guys talk about? Hyvä Pena, saatiinhan se sopu. Saatanan päivän valo kesti. No ei hemmetissä. Missä Jermu on? No se on tuolla lehdistötilaisuudessa. Eikö sun pitänyt hoitaa se? Piti. Onko se siellä yksi? Joo. Oi jumalauta. Herra pääministeri, metallin lakko on nyt kestänyt 2 viikkoa. Ovatko neuvottelut olleet vaikeita? Kyllähän siinä umpikujassa on oltu moneen kertaan. Miltä tilanne näyttää tällä hetkellä? No nyt tavallaan saatiin vähän päätä auki, että Penasen niin kuin keksi veti sen ässän hihasta, että siinä ihan loppumetreillä, että sehän ei ole tärkeää mitä tienaa, vaan se mitä maksaa veroa. Että Pena itsehän ei ole ilmoittanut läheskään kaikkia tulojaan. Ja siihen metallijätkät lämpesi sitten saman tien, että päätettiin, että johtoryhmä perustetaan firma Mansaarille, pannaan 15 miljardia sinne, sitten Ville ottaa avioeron ja sen varjolla saadaan sitten nostettua sieltä rahaa. No mutta tämä vähän kuulostaa vaan rikolliselta toiminnalta. Tämä ei ollut valtioneuvoston virallinen lausunto. Meillä on illalla iltakoulu, me harjoittelemme. Älkää viittiköhän ajaa tätä ulos. Otetaan tää illalla. Mitä sä She keeps saying don't let this out. She don't yell at me. What kind of prime minister is this, please? Hyvä Pena, se oli hyvä Abi päätös. is relaxing. Misäs pääministeri? Se on mitään hätää, mä laitoin vaksin ovelle. Jaa, se onkin. I put the guard over and the door is closed. So they are not guiding him. Mennään kohta hoitaa They are not lehdistötilaisuus pois. guiding him, so he doesn't come out and say nonsense. Saatana päivän valo kesti. No ei hemmetissä. Herra pääministeri, miten Suomi pystyy täyttämään EU:n asettamat uudet metsäsuojelusertifikaatit? No, kysymyshän on sinänsä vaikea, mutta nyt meillä on kyllä valoa jo tunnelin päässä näkyvissä. Kuinka paljon metsää kaatuu Suomesta ensi vuonna? No, me oltiin siinä jo niin kuin kotiin lähdössä, niin paperin porukka jo oli pois menossa kanssa, niin Penasen keksi siinä ihan loppumetreillä, että hämätään Does he vihreä. not have his own decision? He keeps saying Pena. Is Pena the one that is the prime minister? Jätetään se aarniometsä sinne ihan koskemattomaksi 5 hehtaaria, mutta siitä eteenpäin on sitten 150 kilometriä, niin parturoida yli 15 000 hehtaaria ihan sileeksi. Paperin porukka innostui siitä sitten ihan täysin ja sanoi, että meille jää joka jätkälle
hyvä siivu siitä sitten päältä vielä. Nythän tämä on jo täysin pöyristyttävä. Hallituksen ympäristöpolitiikassahan on diversiteetit. Meillä on valtioneuvoston iltakoulu, jossa me tarkennamme tätä Jermun antamaa. Herra Herra pääministeri, puolueenne kannatus on viimeaikaisten kommenttien johdosta hälyttävässä laskussa. Mitkä ovat aseenne seuraavissa eduskuntavaaleissa? No kyllä minä uskon, että me jatketaan ihan samoilla linjoilla, eli suurperheiden verotusta pyritään keventämään. Entä henkilökohtainen asenne? Mikä on vaalimottanne? Large family taxes. No Penasen keksi tuossa ihan viime metreillä, että se oli, ootapas nyt, että se oli verotus alas ja työttömyys pois 2 kuukaudessa. Että sitten se rupesi nauramaan ja heitteli kyniä ja terottimia ja papereita kaikkia. Mutta tuohon kuulostaa täysin järjettömältä. Erikoisavustaja Pentti Hietanen, miten tämä voi olla mahdollista? Herra pääministeri, haluaisimme tietää, mikä on pääkaupunkirakentamisen tulevaisuus? Kohoaako kaupunkimme uusi virastotalo? Kyllä me se saatiin puskettua läpi, että Penasen keksi siinä ihan viime metreillä. Minä hommaan rakennusfirmalle luvat ja pannaan 2 kesämökkiä samalle kuitille. 2 kesämökkiä, kenelle nämä tulevat? Mulle ja Penalle. Tämä oli pääministerin nykyisistä kommenteista ehkä pöyristyttävin. Jäämme todella mielenkiinnolla seuraamaan, mikä on itse pääministerin tulevaisuus. Mutta siellä on erikoisavustaja Hietanen. Mikä on nyt tämä saunajupakka? Herra pääministeri, pitävätkö viimeaikaiset huhut paikkansa? Liittyykö Suomi NATOon? No minä en nyt halua tässä vaiheessa kommentoida kyllä yhtään mitään. Mutta neuvotteluja on käyty pitkin päivää. Mitä niissä on päätetty? No Pena käski mun mennä kotiin ja sinne tuli jotain NATO-kenraaleja ja jotain virolaisia naisia, ne meni saunaan. No mutta herra mutta siellähän on pääministeri erikoisavustaja Pentti Hietanen. Herra Hietanen, haluaisimme vain kysyä. Herra Hietanen, saako kommenttia? This one is Prime Minister of comedy. Like, the man is very funny, and the Pena guy keeps coming almost at the right time. He doesn't come when others are coming. He always losing guard of him, and he keeps talking nonsense. Oh my God! Thank you guys for watching. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed it as well. Yeah, if you did, don't forget to like, comment, and subscribe. I'll see you in the next.